Mistä iskurepliikistä tunnistat liikaa dokaavan? Käyks mä usein täällä? Hei, you can't handle the truth. Tästä syystä 23 minuuttia on tänäkin tiistaina jälleen läsnä. Kaboom, kaboom. Puhutaan tässä jaksossa Norjan huumepolitiikasta, joka ei sittenkään liberalisoitunut. Lisäksi meitä kiinnostaa tuo liittokansleri Merkelin jäinen suhde presidentti Haloseen, joka utuskirjan mukaan perustuu syvään epäluottamukseen. Kyse on Derkkulan hommista ja siitä kaikesta voidaan puhua, että mitä Suomessa ei ole tehty. Ehkä siinä on ollut jotain kilpailuasetelmaa Tarjan ja Merkelin välillä. Tai sitten kysymys on jostain ihan muusta. Menemme siihen aiheeseen kohta. Nyt niin tähän alkuun ihan pari sanaa nopeasti vielä. Kuinka alkaa Berliinistä? Kyllä, nimittäin Berliinistähän puhuttiin tuossa viime viikolla. Vuokrakatto on ollut vastatuulessa, se todettiin epäonnistuneeksi kokeiluksi. Eipä siinä kaikki. Nyt on julistettu myös korkeimman oikeuden toimesta, että se on laiton. Se korkein oikeus tuolla ikävällä tavalla nyt torppasi tämän berliiniläisten progressiivisen ajatuksen, joka ei toiminut. Kato vaan. Jotenkin mulla välillä aina läikähtää, että kyllä onneksi meillä Euroopassa on kuitenkin vielä joku tolkku tietyissä asioissa. Ja välillä tulee sellainen toiverikas fiilis, että hei, ehkä vielä kuitenkin tämä kääntyy tästä. Kyllä. Ja sitten kuitenkin, tiedätkö, kun ajatellaan, niin kuin kokeileminen on kiva. Niin. Kokastaa juttuja. Sitten se ei toimi, niin tiedätkö, mekin ollaan mediayrittäjiä, niin me ollaan tämmöisiä koklaajia, niin kuin kaikki yrittäjät. Just niin siinä mielessä täytyy kunnioittaa sitä, että berliiniläiset aika ennakkoluulottomasti yrittää juttuja, toiminen sitten tai ei. Just näin. Me ollaan tällaisia ketterän tekemisen, mikä tämä on tällainen, glad to fail. Too big to fail. Ei ole Jetsulee näin. Ei ole too big, vaan sitten ehkä enemmän tota. No joo, en keksi siihen sopivaa englanninkielistä sanaa, niin jätetään sanomatta. Mutta hei, hashtag tehdään yhdessä tekemisen vuosi. Tämä on meidän visio tälle vuodelle. Hei. Kiva ja käsien heiluttelua. Mä en Norjaa sillä tavalla kovin hyvin tunne, mä oon siellä kerran käynyt. Mutta se, mikä kuva mulle on jäänyt Norjasta, on se, että he on tietyllä tavalla niin kuin olleet vielä, jos mahdollista, niin kuin alkoholipolitiikkansa kanssa ummehtuneempia kuin suomalaiset. Mm-hmm. Siellä on ollut sellaisia kieltoja esimerkiksi, että ennen kello 12 ei saa myydä olutta. Ja joo. Tämmöisiä, jotka niin kuin kuulostaa niin kuin 70-luvun ajattelulta. Mutta ilmeisesti siellä on kuitenkin puhaltanut sitten liberaalit tuulet huumepolitiikassa jollain tavalla. No kyllä. Tuohon muuten alkoholipolitiikkaa sen verran, että norjalaisilla esimerkiksi rattijuoppouteen niin on kiitettävä suhtautuminen. Siellä on siis sillä lailla, että jos sä puhalat mitään, ja oliko se mitään raja nyt niin kuin 0,2 tyyliin, niin joo, se on linnakeikka. Okei. Et se ei ole mikään sellainen, että hei, et otetaan tuosta sulle vähän sakot ja sit saat myöhemmin paluupostia, kun oikeus päättää jotain. Siis sä pääset kivitalolla. Ei, kun sä meet buduun istumaan ja se on just joku viikko tai kaksi tollaisesta pienestä rikkeestä, että sä oot kiskot yhden bisseen, lähdet ajaa ja sen jälkeen oho, pilli suuhun. Niin tosiaan sit sä soittelet vaimolle ja duunipaikalle, että hei, sori, kävyhän tälle vähän nolosti, mutta mä oon täällä. Koistinen. Joo, tämä on pikkasen erilainen kuin Burgundissa Ranskassa, missä mä olin joskus työmatkalla juomassa viiniä. Niin. Sitten mä tapasin paikallisen tuottajayhdistyksen presidentin, joka tarjosi sitten lounaa, ja siinä sitten keskusteltiin paikallisesta elämänmenosta. Ja kysyin sitten, että mitäs toi viinijuominen ja autoilu täällä. Katoin sitä vuokra-autoa siinä parkkipaikalla. Ja sanoin, että joo, että ei se haittaa mitään, että jos sä lähdet ajamaan ja oot niin humalassa, että sä et pysty ajaa, niin sit sä voit nukahtaa siihen autoon niin kuin tien poskeessa. Poliisi voi tulla koputtamaan ja sanoa, että jatka nukkumista, että ajaa ainakaan tuntia. Joo, vähän dunkkaa vielä. Niin, mutta ei heitä kiinnosta kuulemma, se on niin keskeistä. Sitten sanoin, että ainoa mitä ei saa tehdä, niin kun tuossa menee toi moottoritie, missä ajetaan 140 tai jotain, niin sinne ei saa mennä. Sitten poliisi suuttuu, sä oot ihan umpijurissa siellä ajetaan. Joo, sit se on epäkohteliasta muuten turhan liberaali suhtautuminen, tiedätkö, kyllähän se niin kuin vapaus tuoksuu hyvälle, niin kuin aina kun sä oot jossain tollaisessa maassa, missä toi kontrolli on vähän tollasta, niin sun tulee hetkellisesti sellainen olo, että vitsi, ihanaa, kun ei ole kahleita samalla tavalla. Kyllä. Mutta sitten taas rupeaa miettimään sitä, että no on sitten vähän niin kuin silleen hazardi. Kyllä se nyt joku voittaa henkilökohtaisesti, jos sä esimerkiksi niin kuin parkkeraat Toyota Land Cruiseri hänen päällänsä kännipäissä. Niin, tai moottoritiellä joudut sivuloisuun sen takia, että toinen
tulee kyljestä sisään tätä muuta. Niin ikäviä juttuja. Mutta joo, siis me eksyttiin sivuraiteille, mutta jos noin tiukka suhtautuminen Norjassa on ollut alkoholiin, niin sitten se on aika yllättävää, jos siellä yhtäkkiä ollaankin oltu progressiivisia, mitä tulee tuohon päihdepolitiikkaan. No hallitus on perhana yrittänyt työntää käärmettä pyssyyn, mutta kuinka ollakaan pääoppositiopuolue Norjassa on nyt tyrmännyt tämän perjantaina hallituksen esittämän lakiesityksen, jonka mukaan huumeiden, kuten kannabiksen, kokaiinin ja heroinin henkilökohtaisesta käytöstä pienissä määrin olisi tullut laillista. Eli ilmeisesti tahtoo sanoa dekriminalisoitua. Ja tämän pääoppositiopuolueen Norjassa on työväenpuolue, ja siellä ollaan sitä mieltä, että tämähän jumalauta saa nuorison vetää herskaa, jos näin käy. Oliko se tiukka äänestys? Kiinnostaa ihan niin kuin 188-101. Okei, no ei nyt erityisen tiukka. Ei. Koska tämä on niin kuin jollain tavalla aika niin kuin kiehtova. Ja sitten se niin kuin jollain tavalla, kun se liittyy tähän pohjoismaiseen erikoiseen suhteeseen, mikä alkoholin niin kuin on ihan mutkalla. Meillä on niin kuin hyvin holhoava politiikka alkoholissa, mutta sitten maailmalta tulee tuulet, jotka saattaa yhtäkkiä dekriminalisoida asioita, joista varoiteltiin 80-luvun huumevalistuksessa. Niin. Niin tässä on tavallaan niin kuin ristiriita, joka on ratkaisematon. Meillä Opo kävi 9-luokalla kertomassa huumevalistusta, ja hän kertoi siellä, että kannabista niin saattaa kulua 1000-kertainen määrä niin kuin alkuperäisen annoksen nähden, kun toleranssi kasvaa niin paljon. Ja me, siinä sitten mä muistan, me mietittiin, että sitten kun sitä piikittää suoraan suoneen, niin siis onhan se väkinäistä, että jos esimerkiksi susta tulee kannabisaktiivi, niin kottikärryillähän sä jumala joudut sitä kuskaamaan sitten. Ruohoa kottikärryssä. Niin, sitten sä laittaa sen takkaan ja muuta. Se on niinku aika vaikea. Aamusta iltaan niin joutuu vaan vetämään heikaseen. Mikä se Opo nyt on? Onko se opinto-ohjaaja. Opinto-ohjaaja, no niin. Mä tuossa lukasin muuten mielenkiintoisen kirjan, jos niinku vähän poukkoillaan tässä aiheessa. Tämä Michael Pollanin Tuntematon mieli, joka on siis kirja LSD:stä. Tämä kuuluisa kirjailija, professorismies, niin alkaa tutkimaan sitä, että mitä siinä niin kuin huumeiden vastaisessa sodassa silloin tapahtui 60-luvulla. Ja sitten lopuksi hän ottaa LSD:tä ja kirjoittaa sen trippi auki. Se ihan siis tämän vuoden parhaimpia tietokirjoja, mitä mä oon lukenut. Se oli niin hersivä hauska, koska tai jollain tavalla niin kuin, ei tiedä, että se mahdu aivoihin. Mutta hän oli sitä mieltä, että kun 50-luvulla oli muotia tehdä psykedeeliterapiaa, jolla muun muassa hoidettiin ihmisiä, joilla on pakko-oireita tai alkoholismia ja muita addiktioita. Ja se oli aika tuloksellista se toiminta. Mutta se lopetettiin sitten täysin siinä kohtaa, kun tämä Timothy Leary, tämä LSD-professori, onnistui ärsyttämään pikkasen liian isokenkäisiä tahoja, ja nuoriso rupesi kapinoimaan, oli vähän niin kuin sitä mieltä, että he eivät lähde Vietnamiin tappamaan ihmisiä. Niin. Niin silloin Richard Nixon iski tosi lujaa, ja sitten LSD nostettiin samaan vaarallisuusluokkaan kuin heroini. Ja sitten sen jälkeen tietenkin kaikki tutkimus ja muu loppuu. Niin nyt ollaan ilmeisesti palaamassa siihen, että tehdään akateemista tutkimusta, mikä liittyy psykedeeleihin. Kiinnostavaa. Kyllä. Steve Jobsin elämänkertaa, jota tahkoa läpi tällä hetkellä, niin siinä on vaiheita, milloin tämä nuori Steve Jobs mesoaa jossain palavereissa, että kuinka monta kertaa olette käyttäneet LSD:tä? Ette kertaakaan. Te olette niin kuin mitättömyyksiä, koska hei, mä muuten meikäläiset. Tuossa on yhteys. Joo. Siis tämä on make. Sulla on se San Francisco hippiskenä. Kyllä. Ja sitten siellä oli niin kuin merkittävä määrä psykedeeliterapiaa, just Berkeley-yliopistot ja muut tällaiset paikat. Ja sitten sulla on Piilaakson teknologiakeskittymä, joka sekin on siinä San Franciscon kupeessa. Niin Piilaakso on edelleen se paikka, missä eniten dousataan ilmeisesti psykedeelejä. Ja siellä on semmoinen käyttökulttuuri, joka on niin kuin, se ei ole niin kuin viihdekäyttöä, vaan se on just sellaista jonkin sortin niin kuin terapiakäyttöä. Ja ilmeisesti, jos sä oot niin kuin tämmöisen yksisarvisfirman joku perustaja, niin se vaan kuuluu siihen skeneen. Joo, todellakin. Sä et ole mitään, jos sä et sä tavallaan juntti, jos et sä ole kokeillut mieltä laajentavia asioita. Mahtava. Ja eikö nämä Burning Man-festivaalit ja koko tämä homma, niin se on nimenomaan tätä osastoa, että täsmälleen. Hyvin voivat, hyvätuloiset ihmiset tykkää laajentaa asioita. Mutta nyt Norjassa öljyrahoilla viime vuosikymmenet melaskattu, mutta ei maistu työväenpuolueelle. Kuinka ollakaan, niin oppositio aina pilaa kaiken. Niin on. Se on se tehtävä. Niin, mutta se vaan tuli mieleen tästä näin. Ensinnäkin, ennen kuin mä luin tämän uutisen, mä en edes tiennyt, että siellä on nyt tehty tällainen lakiesitys. Okei, se oli perjantaina, että aika nopeasti, mutta tämähän kertoo siitä, että jos toisessa Pohjoismaassa tällaista edes esitellään,
niin onhan se rantautumassa meillekin tämä ajatus niin kuin pikkuhiljaa. Niin, se on just tämä ajatus, että tietynlainen niin kuin vuorovesi nousee ja sitä vastaan voi taistella pinomalla hiekkasäkkeä, mutta mm-hmm. jossain kohtaa se paine on niin suuri, että mikään temppu ei enää pysäytä sen veden nousemista, niin tässä on mun mielestä vähän samanlainen ilmiö ehkä mahdollisesti käynnissä. Nyt se aika jänne on vaikea arvioida, että onko se 10, 20, 30 vuotta, mutta selvästi suhtautuminen näihin asioihin on jonkin sortin muutoksessa. Ja se, mikä tässä on mielenkiintoista, on myös se, että kun koko ajan meillä elämässä kiinnitetään enemmän huomiota siihen, että te olette uhreja ja te ansaitsette tasavertaista kohtelua, niin tietyllä tavalla se, mikä tässä on kepinokassa, on näiden ihmisten, joilla tämä on ongelma, tämä huumeiden käyttö, niin kuin heidän kohtalonsa ja heidän stigmatisointinsa, niin tietyllä tavalla tässä tulee vähän niin kuin samassa veneessä myös sitten viihdekäyttäjät. Tuossahan oli Helsingissäkin sellainen suunnitelma kaupunginhallituksessa työpöydällä, että luodaan turvallinen tila piikittämiseen. Mm-hmm. Ja jos mä oikein muistan, niin sitten se törmäsi vaan siihen, että kun se on laitonta, niin käytännössä poliisi joutuu noudattamaan lakia ensisijaisesti. Eli jos on joku huone, missä tehdään laittomuuksia, niin ei poliisilla tavallaan, poliisi, sillä ei ole vaihtoehto. Se ei ole demilitarisoitu vyöhyke poliisin suhteen. Että tuollaista ei voi niin kuin synnyttää tuommoista tilaa, vaikka se olisi kuinka hyödyllinen ja vaikka niin kuin olisi halki puoluekentä ymmärrys siitä, että on parempi kohdella narkomaaneja potilaina kuin rikollisina. Niin. Niin kauan kuin laki on sellainen kuin se on, niin eipä mennyt läpi tietenkään törmäs silppuriin. Mutta se on osoitus vaan siitä, että kyllä tätä ajattelua Helsingissäkin. Ja mun mielestä THL:n sisällä on tullut yllättävän freesejä kannanottoja nimenomaan tällä osastolla. Mm. Mutta se on hienoa nyt huomata, kun eilisestä lähtien ravintolat on taas saanut olla auki ja pilkku tulee kello 17, niin se on suunnattu pelkästään denoille. Koska siis eihän kellään normaalilla työssä käyvällä palkansaajalla mitä mahdollista vetää niin kuin päiväkeittoa. No media koklaaja eli yrittäjä voi kyllä mennä vetää karaokea 9 aamulla. Me voidaan sitten nauhoittaa vähän myöhemmin. Ehkä niin, mutta tuli vaan mieleen, että mitä muuta kuin rapa-alkoholista ja tämä laki suosii. Ei kun toi on ihan käsittämätön. Siis toi on niin kuin sellainen niin kuin pitch slap koko ravintola-alalla ja osoittaa sen, kuinka halveksuttu toimiala kyseessä on, vaikka se pitäisi olla niin kuin meidän ylpeyden aihe. Nyt on rakennettu tollainen himmeli, joka käytännössä niin kuin estää ruokaravintoloita avaamasta ovia. Mm. Ja sitten samaan aikaan just tämä ajatus, että voit heti 9 aamulla mennä istumaan jonnekin tiedätkö, baarin nurkkaan niin levittelemään sitä koronaa. Ja sitten myös, ne numerot on ollut ihan käsittämättömän pieniä, mitä niin kuin ravintoloista on lähtöisin. Ravintoloista on lähtenyt joku tiedätkö, pari prossaa ja sitten kun siitä otetaan pois kaikki yökerhot ja muut baarit, eli niin sun jää niin kuin ruokaravintolat. Se on jotain niin, niin marginaalisen pientä, että se on tavallaan ihan niin kuin heittäisi kolikolla, että niin kuin onko sillä mitään vaikutusta mihinkään. Että siihen mielessä niin kuin vähän pettymys. Kyllä. Jos ajatellaan, että nämä ravintolat on nyt mitä 8 tuntia auki, 9-17, niin minkä takia, siis ihan vaan heittona, että kun mä en usko, että virus tuntee kelloaikoja sillä lailla vielä, ne ei oppinut, niin entä jos ne aukeisi kello 17 ja siitä 8 tuntia eteenpäin, niin sekin auttaisi jo tavallaan, että jos on joku, eikö karsina, että et 8 tuntia on meidän laskujen mukaan nyt tavallaan kriittinen aika, milloin tämä tarttuu. Niin, eihän niin kuin ihmiset tiedä sitä, mutta tällaiset lounasravintolat, mitä pyöritetään, missä alkoholia ei myydä, niin se on niin kuin kädestä suuhun hommaa. Et kyllähän niin kuin tili tehdään ravintolalla siitä, että siellä myydään viinipulloa ja myydään champagnea, myydään olutta, myydään niin kuin sitä jengille. Siitähän se tehdään se kate. Just näin ja myös sosiaali- ja terveysministeriössä tämä tiedetään ja senpä takia mä epäilen siis henkilökohtaisesti. Että tässä on kuule Krista Kiurun takana, hänhän on tässä nyt ollut huseeraamassa näiden. Ja hänen takanaansa on nämä harmaat eminensit, jotka on käynyt muun muassa jollain tavalla oikeudetonta sotaa etämyynnin tiimolta erilaisia yrittäjiä kohtaan. Mm. Ja yrittänyt siis jatkuvasti puskea jotain uutta tietynlaista tanssikieltoa ja juomakieltoa Suomeen. Mm-hmm. Nämä harmaat eminenssit näkee ravintolat ensisijaisesti paikkoina, missä alkoholilla läträtään. Ihan sama, onko se Michelin tähti ravintola, jossa kaadetaan ranskalaista viini, vai onko se Kulman kuppila. Ja kun he eivät sitä niin pysty erottamaan, että minkälaisesta ravintolasta on kyse, minkälainen jengi siellä käy, niin sitten isketään tavallaan, niin kuin, miten nyt sanoisi, ammutaan niin hyttystä tykillä. Mm-hmm. Ja jotenkin se on niin loukkaavaa näitä ihmisiä kohtaan, jotka on niin kuin käyttänyt koko elämänsä luodakseen hyviä ravintoloita, että heitä kohdellaan tuolla tavalla. Ei, se jotenkin, se ottaa mua päähän. Mutta tiedätkö, mikä saa mulle kylmät väreet? Että se, että Alkon myynti on noussut. Mutta kannattaa muistaa, että tätä samaa porukkaa istuu siellä Alkon hallintoneuvostossa. Eli siinä mielessä
Pekka Puska esimerkkinä nyt niin kuin tuollaisesta julkisesta päättäjästä, niin kai siellä on tuuleteltu sitten Alkon hallituksessa, että hei, hyvin menee. Juuri näin, ja sehän on mukavaa, kun saadaan puskuroitua sitä monopolitoimintaa, joka on jatkuvasti ollut vähenemään päin se myynti. Mm. Ja on ymmärrettävää, että jossain kohtaa Euroopan unioni sanoo, että joo, te saitte erikoisluvalla monopolin pitää, mutta eihän se ole monopoli, jos se myy 20% alkoholista ja kaikki muu tulee jostain muualta. Niin. Että eiköhän me lopeteta tämä sekoilu. Ja sitähän ne pelkää. Niin sen takia tämä ei ole varmaan yhtään sattuma, että tässä on ohjattu sitä kulutusta sinne alkoon. Laitettu vaan rajoja kiinni, ettei virosta tulisi niin paljon alkoholia ja sitten pannaan tämmöisiä naurettavia rajoituksia ravintoloille. Joo. Valitettavasti, kun mä oon tätä seurannut 10 vuotta, niin kyllä mä uskon, että sieltä löytyy riittävä määrä pahaa tahtoa, joka kaiken taustalla on tämä alkoholipelko. Mm. No niin, mutta tähän me nyt tultiin. Nyt mä ehdotan, että vaihdetaan vapaalle ja mennään eteenpäin. No nyt. Hei, lasit lähti päästä. Tämähän on upea. mä luin mielenkiinnolla tästä uudesta kirjasta. Iltalehti tästä ansiokkaasti kirjoitti. Siis tämä kirja on tämä Tarja-kirja, siis joka Markku Salomaan uutuuskirja, joka käsittelee Tarja Halosta. Hmm. Tässä on niin mielenkiintoinen tiedon hippunen, että Saksan liittokansleri Angela Merkel on suhtautunut Tarja Haloseen erittäin kielteisesti tämän kirjan mukaan. Ja syyksi sanotaan se, että länsisaksalaisilla on ollut hallussaan tiedostoja Tarja Halosesta. He tietävät hänen toiminnastaan jotain sellaista, josta me kaksi emme välttämättä tiedä, eikä oikeastaan ehkä muutkaan suomalaiset. Tämä aina mä arvaan, että tietyssä kassakaapissa saattaisi olla joku nimi. En nyt muista, oliko se Tiitisen lista. Tiitisen listalla on 18 nimeä. Se on siis tämä vuonna 1990 salattu asiakirja, missä on 18 nimeä, joita Itä-Saksan turvallisuuspalvelu Stasi on pitänyt jostain syystä mielenkiintoisena. Mm. Ja silloin taisi olla Koivisto presidenttinä. Hänkin demari. Kyllä. Niin on tietenkin helppo ymmärtää, että lista, joka on täynnä demareita, sujahtaa kassakaappi. No niin. No, jos nyt ajatellaan, niin eikö Itä-Saksassa aika moni silloisista poliitikoista niin käynyt hakemassa vähän nuoruuden oppia ja näkemystä tähän elämään? Eli. Kyllä, kyllä. Ja sitten KGB ihan oma lukunsa kuitenkin mahtavampana toimijana tuossa. Mutta jostain syystä sieltä Itä-Saksasta on saatu paremmin informaatiota. Todennäköisesti sen takia, että kun Itä-Saksa päättyi, niin se päätyi Länsi-Saksan käsiin, jolloin länsimaiset läpinäkyvyysperiaatteet ja näin edelleen on toiminut kohtuun hyvin. Tämä on aika tulenarka aihe. Tämä on ollut sitä 30 vuotta. Jep. Ja sitä on aina niin kuin arvuteltu uudestaan, mutta mielenkiintoinen, koska mulle ei käynyt mieleskään, että kun sä sanoit, että Merkel suhtautuu Tarja Haloseen jotenkin. Mä ajattelin, että tämä on varmaan, mutta kuinka naivi ajatus, että taas joku henkilökohtainen tämmöinen, että ei oikein persoonat istu yhteen tai kaksi vahvaa naista. Ihan bullshit. Koska, kaikki, jotka olleet totalitaristisen järjestelmän vaikutuspiirissä, niin voi nyt ehkä sanoa Merkelinkin olleen niin tuon Saksa-kytköksen kautta, niin ne suhtautuu erittäin epäluuloisesti ihmisiin, jotka on flirttaillut sen totalitarismin kanssa. Suomessa nyt tällaista suhtautumista ei ole, ja Suomen suhtautuminen ei itse asiassa edusta niin sanottua normaalia eurooppalaista suhtautumista. Uh-huh. Tiedätkö tämän käsitteen lustraatio? Lustraatio? Lustraatio. Se on sellainen prosessi, mulla täällä lukee itse asiassa, mitä se on. Se on monissa Itä-Euroopan maissa vuoden 1991 kommunistihallintojen vallasta poistumisen jälkeinen puhdistus, jossa rajoitetaan entisten kommunistien ja etenkin salaisen poliisin ilmiantajien pääsyä poliittisiin johtotehtäviin tai virkamiesasemiin. Tämä on tietysti tietyllä tavalla käänteinen suomettuminen. Sieltä on tullut joku rekylillä takapotku. Just näin. Ne on oikeasti katsonut, että ketkä on ollut avustajina tässä rikoksessa nimeltä kommunismi. Mm. Niihin ovat siis itse kokeneet sen. Niin. Se kommunismi on ollut rikossa, ollut epädemokraattinen sortojärjestelmä. Joo. Niin he ovat sitten päättäneet, että ne ihmiset ei enää pysty takaoven kautta uimaan mihinkään uusiin virkoihin ja näin edelleen. Suomessa tällaista ajattelua ei ole tehty. Sen sijaan meillähän ei varsinaiseen lustraatio ole tarvetta, mutta likapykki olisi ollut hyvä pestä. Ja jos joku on tehnyt jotain semmoisia juttuja. Mitkä voitaisiin esimerkiksi käsittää vaikka rikokseksi valtiota vastaan, niin valtio vastaan, maanpetturuudesta muusta. Vaikka me hyväksyttäisiin se, että ajat oli toisenlaiset ja kaikki lopulta oli isänmaallisia, ajatteli Suomen parasta antaessaan tietoa vieraanmaan turvallisuuspalvelulle, niin ainakin vähintä olisi se, että siitä toiminnasta ei palkita. Esimerkiksi antamalla joku presidentin virka. No niin, mutta nyt, hei, tässä mennään nyt pikkasen niin kuin salaliittohörhöilyn puolelle. Mä ehdotan, siis
pikemminkin kysymys on siitä, että Tarja Halonen, hän on ollut hirveän hyvä voimakkaiden miesten kanssa. Milloin on suoristeltu George W. Bushin solmiota oikeanlaiseksi huippukokouksessa ja siinä pikkasen Putinin kanssa oli sellaista tavallaan wow, sellaista pientä flirttiä. Se oli tosi taitava. Onhan se pakko olla vaan niin, että Angela Merkel ei yksinkertaisesti niin kuin hyväksynyt tätä, että eikö niin? Siis kilpailuasetelma. Niin just niin. Joo. Niin se on varmaan tietysti tämä näin, koska eihän nyt voida väittää, siis tämä on niin kuin hurja juttu, mä en tiedä mistä tällaisia juoruja lähtee liikenteeseen, mutta että olisi joku niin kuin kytkös jonnekin, siis hetkinen. Niin, siis tässä kirjassa siis... Itä-Saksan turvallisuuspalvelu, hetkinen. Kirjassa sanotaan näin, ja Iltalehti kirjoittaa, että liittokansleri ja SPD:n puheenjohtaja Gerhard Schröderin kabinettiministerinä 1998 toiminut sosiaalidemokraattinen Budu Hombach, mä en osaa lausua saksaa paottele, on todistettavasti todennut, että Halosesta on olemassa raportti. Se sisältö ei ollut Halosen kannalta myönteinen, Salomaa kirjoittaa. Katos mua. Ei, tänne enempää ei ole ymmärrystä eikä tietoa, mutta kyllä tällä on niin kuin tavallaan historian näkökulmasta aika paljon merkitystä. Jos ajatellaan vaikka, että tapahtuisi jotain ihan käsittämätöntä ja Suomi joutuisi johonkin niin kuin konfliktiin mukaan, niin sitten voitaisiin myöhemmin niin kuin historiaa kirjoitettaessa kysyä, että minkä takia Suomi ei liittynyt NATOon. Niin. No, meillä oli 2 kautta hyvin Venäjän myönteinen ja NATO-vastainen presidentti, joka siis oli tottunut katsomaan idän suuntaan ja oli länsivastainen. Mm-hmm. Ja esimerkiksi tämmöiset asiat olisi aika merkittäviä noin niin kuin sitten jälkikäteen. Että niin. Ei se ole tavallaan ihan niin kuin, tiedätkö, yksi haile. Ei se, tämä asia pitäisi jollain tavalla mun mielestä Suomessa pystyä käsittelemään. Kyllä, mutta kun virallisen tiedon mukaan Tarjahan on kiva. Hän on. Niin, what can we do? itse siis mä dikkasin Tarjasta, kun hän oli presidentti. Kaikki dikkas, meidän Tarja. Siis ja mä niinku oikeasti, niinku, hän on niinku mielenkiintoinen ihmisenä, ja mä jotenkin dikkasin siitä tavasta, millä hän uudisti koko presidenttiinstituutiota. Joo, mä tykkäsin kanssa, kun se katsoi sinne roskalavalle silloin. Kupongit kädessä. Ja sitten jotenkin mun mielestä se oli, niinku, mä olin ylpeä siitä, että et on presidentti ja näin edelleen. Se oli niinku hieno homma ja näin edelleen. Mutta mitä enemmän aikaa kuluu, niin sitä kriittisemmäksi mä alan tulemaan hänen hahmoaan kohtaan. Mm-hmm. Ja se nyt liittyy just kaikkiin tällaisiin asioihin. I can't help it. Joo, ikävä kyllä. Pahoja ajatuksia tulee mieleen. Mutta mä oon itse sitä mieltä niin kuin aika usein tämän sortin nimissä, jos näitä ruvetaan. Että mitä järkeä on tehdä mitään selvitystä, kun mitään ei kuitenkaan löydy? Niin. Tiedätkö, niin turha tässä on tavallaan mitään kysellä. Se oli silloin ja nyt on nyt. Joo. Hei. Se on just ehkä kuitenkin toi... Niin, tämä nyt on tällaista hampaiden vetämistä, mutta toi NATO-homma, niin mä en tiedä, että onko se yksin ollut hänen kädessään vai onko sillä niin kuin pidemmät perinteet nimenomaan tästä suomettumisen aikakaudesta ja kaikesta siitä. Ja mä en ole silti ihan varma, mä en millään tavalla symppaa Neuvostoliittoa tai edes nyky-Venäjää, tai en ole erityisesti niin kuin Amerikka-myönteinen, enkä usko siihen, että NATO olisi joku... Niin kuin, tavallaan oikea turvatakuu. Se on siinä vaiheessa turvatakuu, kun se palvelee yhdysvaltalaisia intressejä. Niin mä oon tässä niin kuin sitä mieltä, että ihan hyvä, että me ei olla missään liitos, koska ei maistuisi mitään tehdä tästä mitään taistelutannerta tästä meidän maasta. Se on ihan hyvä periaate. Pitää ehkä lukasta tämä Salomaan kirja, koska vaikuttaa just kriittisen näpit polttavalta matskulta, mikä aina mukavaa lukea, koska kuningas on kuollut, kauan eläköön kuningas.